Moikka! Tällä videolla näytän, kuinka saat tehtyä itsellesi tällaisen neliosaisen letin. Ennen letin aloittamista ota osio haluamastasi kohdasta ja jaa tämä osio 4 yhtä suureen osaan. Aloitan tuomalla taimman osioista seuraavan yli ja sitten keskimmäisen osion ali. Tämän jälkeen siirrän etummaisen osion ali. Lisään myös pikkusen hiuksia ja sitten siirrän tämän osion vielä keskimmäisen osion yli. Sitten on taas taimmaisen vuoro, tuon taimmaisen osion seuraavan yli. Lisään hiuksia alakautta tähän samaan osioon ja sitten liikutan tämän osion vielä keskimmäisen osion ali. Seuraavaksi on taas etumaisen osion vuoro. Vie osio ali, lisää hiuksia ja siirrä tämä sama osio keskimmäisen yli. Sitten taas taimainen osio yli, lisää hiuksia alakautta. Ja liikuta vielä tämä osio keskimmäisen osion ali. Edestä ali, lisää hiuksia ja yli. Takaa yli, lisää hiuksia. Ja ali. Edestä ali. Lisää hiuksia. Ja yli. Itse jätin myös edestä hieman hiuksia ulos letistä, mutta tämä ei ole missään nimessä pakollista. Jatka letittämistä tähän tapaan, kunnes olet lisännyt kaikki hiukset lettiin. Jotta letissä tulisi isompi, levitän letin uloimmat osiot, eli letin molemmat ulkoreunat. Levittäminen tapahtuu nipistämällä letin ulkoreunaa ja sitten vetämällä osiota ulospäin, jotta siitä tulee isomman näköinen kuin mitä se oikeasti onkaan. Tämän jälkeen jatkan letin loppuun.
sivuun. Ensin viimeiset lisäykset ja sitten sen jälkeen jatkan letittämistä ilman lisäyksiä. Eli sama kuvio toistuu, mutta uusia hiuksia ei enää lisätä lettiin. Ja tältä valmis letti näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon.